jatketaan Turun Urheiluliiton voimistelijoilla. Hyppypaikalla Roosa Rantanen, joka eilen naisten neliottelussa sijoittui viidenneksi. Mutta onnistui nimenomaan hypyssä. Tuon neliottelun yhteydessä hän käytiin myös telinekohtainen karsinta ja siinä Roosa oli tällä hyppypaikalla toinen. Roosan hyppy on Tsukahara, Mitsua Tsukaharan mukaan suorin vartaloin vai onko tuo taittain? Itse sanoisin, että kyllä tuo suorin vartaloin oli. On huomattava, että hyppy on lähtöarvoltaan helpompi. Selvästi helpompi kuin mitä esimerkiksi Annika Urvikon. Kuviin näyttämään osaamistaan ja Turun Urheiluliiton Roosa Rantanen on juuri yksi heistä. Toki taistelee tiukasti hyppypaikalla Suomen mestaruusmitalista. Ja toinen hyppy, se on Urho Voltti kerien. Urvikko teki saman liikkeen taittain ja puolella kiertäen, eli tässä hieman helpompi versio. Tehdään urhohyppy ja sitten loppulennossa eteenpäin Voltti. Tämän liikkeen tekee haasteelliseksi se, että voimistelija tekee niin sanotusti pimentoon, ei näe alastuloaluetta ennen kuin aivan lopussa, mikä tekee liikkeestä hyvin vaikean ottaa alas. Ja sitten puolestaan hyppypaikalla Roosa Rantasen pisteet, kahden hypyn keskiarvo 12,700 ja hänkin tällä hetkellä kakkospaikalle ohi Rosanna Ojalan.